koulussa 0. Mä en tykännyt yhtään. Kaikki mua vaan heitteli paprukynillä. Mä en siitä tykännyt, mä olin pelle. Mut kotona mä selitin kaikille. Nyt tää alkaa mennä ihan ylite. Mua kiusataan joka päivä. En jaksais millään nousta sängystä, kun mua kiusataan. Se ei oo todellakaan kiva, kun kiusataan. Ja aamut on aina surkeita, kun tietää mitä lokaniskan saa aina koulussa. Mua kiusataan vaan. Mua väitetään, että mä muka pelle. En nouse sängystä, vaikka mitä äiti sanois. Mä en lähde minnekään, vaikka Repönen pakottaa. Mä en lähde minnekään, mua kiusataan. Kiusaaminen ei oo yhtään kivaa. Malle jää sitten traumat koko aika. Mä vaan mietin, että milloin toisen kerran ne vaan iskee. Ne kiusaa mua WhatsAppissa. Siksi jouduin poistaa sen kokonaan. Ja Instagramissakin lähetetään törkyviestejä. Kaikille kuville kommentoidaan surkeasti. Joulupukilta tuli kirje, älä kiusaa muita. Enhän mä tässä oo kiusannut, vaan ne on mua. Mä en halua kertoa ongelmia, mut niistä on pakko kertoa. Kukaan ei usko mua. Ne pakottaa kouluun, siellä odottaa, potkii mua. Heittää mun reput ja kamat ympäri latioita. Puhelimen heittää ja pyörän varastaa. Tää ei oo kivaa. Tää ei oo kivaa. Tää ei oo kivaa. Tää ei oo missään nimessä kivaa.